Tervetuloa Valtoseen. Sellaisen valtion, jolloin oma keskuspankki ei tarvitse välittää alijäämistä tai velkaantumisesta, koska aina voi printata rahaa. Miksi tätä ei ole keksitty aiemmin vai onko se keksitty aiemmin? Mun kanssa tänään aiheesta rupattelemassa Heikki Pursiainen. Onko rahan printtaaminen vastaus kaikkeen vai onko se kenties tällaisen turmion alku? Niin, siis tietysti kai en väitä olevani suuri rahapolitiikan asiantuntija, mutta uskon, että rahan printtaaminen, niin se on kyllä hyödyllistä toimintaa ja sitä kannattaa kovasti pohtia, että kuinka paljon sitä rahaa kulloinkin printataan. Sillä voi olla niin kuin oikeasti vaikutuksia siihen, mitä taloudessa tapahtuu, mutta tämä tämmöinen ikään kuin karikatyyriajatus, että valtiolta ei voi ikään kuin rahat koskaan loppua, koska siellä kellarissa on se setelipaino, missä voi painaa sitä lisää, niin se on kyllä tieturmio. Niin, koska itse asiassa on niin, että keskuspankkihan voi itse asiassa printata vaan sitä rahaa, mutta ei pääomaa. Ja siinä on aika iso ero, koska jos sä luot sitä rahaa ikään kuin tyhjästä ilman, että alla oleva tai arvo kasvaa, niin sitten se johtaa inflaatioon. Niin, siis kai se perusongelma on se, että kukaan ei elä rahalla, vaan me eletään kaikilla niillä tavaroilla ja palveluilla, mitä me kulutetaan. Ja niitä ei voi printata siellä keskuspankin kellarissa. Jossain vaiheessa, kun sitä rahaa tulee sieltä setelipainosta, niin sitten täytyy tapahtua jotain ikävää. Koska sieltä ei tule niitä autoja ja maitoa ja olutta ja parturipalveluita sieltä setelikoneesta. Ja se ikävä, mitä tapahtuu, on sitten jonkinlainen inflaatio. Niin, ja jonkun pitää tehdä se kahvi sulle ja jonkun pitää harjata ja kammata hiukset tai leikata ne, jos puhutaan kampaamaan parturipalveluista. Niin, tässä tietysti annetaan ihan liian suoraviivainen olla, että joissain olosuhteissa voi olla niin, että jos taloudessa on käyttämättömiä resursseja paljon, että se parturi seisoo siellä tyhjillään, niin tietyissä olosuhteissa niin kuin muuttamalla sitä rahan tarjontaa, niin voidaan vaikuttaa siihen, että kenties siihen, että niin kuin se parturipalveluita tuleekin enemmän tarjolle. Mutta tämä on niin kuin hyvin monimutkainen ja hienovarainen prosessi. Mm. Ja jotain aivan muuta kuin siis se lapsellinen ajatus siitä, että raha ei voi loppua, koska me tehdään sitä itse. Mm. No aika pitkäänhän tässä niin kuin ikään kuin vaikutti siltä, että tässä voi tehdä mitä vaan, että rahan määrää voi lisätä rajattomasti ja se ei ikään kuin näy kuluttajahinnoissa. Nyt jos katsotaan pelkästään Euroopan keskuspankin toimintaa, ja tässä pitää nimenomaan huomata kyllä myös se, että meillähän ei ole omaa keskuspankkia, vaan me ollaan osa tätä Euroopan yhteistä valuutta-aluetta, ja sitä kautta me ollaan Euroopan keskuspankin käsivarsilla kaikessa. Mutta EKP:hän on voimallisesti kyllä lisännyt rahan määrää, erityisesti vuodesta 2015 alkaen, ja jopa niin, että EKP:n tase on kolminkertaistunut, vastaa nyt noin 80% alueen BKT:stä ja jos sitä rinnastaa vaikkapa Fediin, jossa taseen arvo vastaa vain 40% alueen BKT:stä, vaikka sielläkin on toki voimallisesti elvytetty myös rahapoliittisesti viime vuosina, niin ollaan me siltä osin niin kuin eri tilanteessa. Mutta se, että aika moni tässä nyt viime vuosina niin kuin alko puhua just siitä, että otetaan vaan velkaa, ihan sama, rahaa tulee pankista, eikö niin? Niin jopa ennen tätä nyt viimeaikaista inflaatiopiikkiä, niin mä väittäisin, että se on ollut osittain turmiollista tähänkin asti, koska se on lisännyt hyvin voimallisesti omaisuuserien inflaatiota. Ja käytävän se raha on kanavoitunut kiinteistöihin, arvopapereihin ja ne, jotka on ollut rikkaita valmiiksi, ne on rikastunut enemmän jopa velkavivulla. Korot on ollut alhaisia tässä viimeisen 10 vuoden aikana. Näet sä tässä mitään? Niin kuin? No, mä uskon, että sä oot ehkä tämän finanssimarkkinoiden toiminnassa parempi asiantuntija kuin minä. Mun tietämyksellä on niin kuin vaikea nähdä, että mikä osa niin kuin tämänhetkisestä tilanteesta niin on jotenkin keskuspankkien syytä. Että kyllähän se niin kuin perussyy siihen, että miksi inflaatio nyt on
lähtenyt liikkeelle on se, että energia on vaan tosi paljon kalliimpaa kuin aikaisemmin ja on, kannattaako sitä edes kutsua inflaatioksi, on niin kuin hyvä kysymys, koska se että yhtäkkiä vai, että jos sä havaitset yhtäkkiä, että bensan hinta on kallistunut, niin sä sanoit, että inflaatio on iskenyt, vaan sä sanot, että bensan hinta on noussut. Mm. Mutta varmasti sillä keskuspankkipolitiikallakin on ollut jotain vaikutusta. Mutta myöskin tämä niin kuin vaikutuskanava niin kuin varallisuusesineiden arvoon ja keskuspankkipolitiikkaan, niin sekin on aika hienovarainen, että myöskään keskuspankki ei myöskään voi tehdä yrityksistä arvokkaampia kuin ne on tai taloista arvokkaampia kuin ne on, että siinä on kysymys jostain tämmöisestä melko komplisoidusta ikään kuin uudelleen jaosta, joka tapahtuu sen rahapoliittisen kanavan kautta ja se täytyy sanoa, että tällaiselle tavalliselle ihmiselle se on hyvin vaikea niin ymmärtää, että mitä siinä tarkkaan ottaa tapahtuu. No se sijoittajalogiikka on varmaan vähän samankaltainen kuin oli mitä sellainen subprime-kriisi, että kun sulla on se sun tuottotavoite, tai totta kai jokainen sijoittaja nyt noin keskimäärin haluaa parasta mahdollista tuottoa, ja sitten jos sä laitat niin kuin normaaliin velkapaperiin, missä on matalat korot nyt ollut viimeiset 10 vuotta, sä et saa hirveästi tuottoa, niin sitten sä oot lähtenyt hakemaan sitä tuottoa jostain muualta ja laitat osakkeisiin tai asuntomarkkinoille tai mihin hyvänsä. Totta kai siinä on myös isompi riski, tai ainakin riski ja riski, miten tämän nyt sitten nykyisin laskeekaan, että onhan niin kuin valtion velkapapereissakin riski, että joku sen sitten kantaa meidän puolesta ja sitten me itse. Mutta samaa mieltä siitä, että kun tämä kuluttajahintojen nousu ja tämä inflatorinen ympäristö, missä me nyt ollaan, että mikä on se niin kuin tavallaan se keskuspankkipolitiikan merkitys nyt sitten just tässä ja nyt sen takia, kun me tiedetään, että tämä johtuu erityisesti energiahintojen nousu, joka alkoi jo viime syksynä, niin voimakkaasti ensin niin kuin Venäjän omasta energiamarkkinamanipulaatiosta nyt tästä sodasta, kaikista pakotteista. Toki nyt on niin, että se hintojen nousu on ulottunut myös niin kuin pohjainflaatioon, että se alkaa olla hyvin laaja-alaista. Mutta jos joku sanoo esimerkiksi näin, että nyt kun me ollaan tässä niin kuin taantuman kynnyksellä, niin kuin monella mittarilla nyt tavallaan saatetaan ollakin, niin että nyt on väärä hetki sitten lähteä nostaa korkoja. Niin mitä sä ajattelet tästä? No jälleen täytyy sanoa, että on niin kuin henkisesti niin tämän valtaisan asiantuntemusalueen ihan reunamilla. Mutta siis kyllä mä itse niin kuin uskon, että keskuspankissa varmaankin niin kuin tämä tilanne on ikään kuin havaittu ja sikäli kun tunnen tätä keskuspankkien mandaattia, niin siinähän ei, tämä inflaatiotavoitehan on määritelty niin kuin aika väljästi keskipitkällä aikavälillä tai jotain sellaista, niin jotenkin niin kuin luulen, että siellä varmaan on ihan maltillinen mieliala sinänsä. Mutta noin periaatteen tasollahan se keskuspankkipolitiikka on siinä mielessä ikävää, että se niin sanottu keskuspankin uskottavuushan tulee juuri siitä, että tekee asioita, joilla on ikäviä seurauksia. Et uskottavuushan tarkoittaa sitä, että ihmiset uskoo, että sinä toimit sellaisella tavalla, joka on lyhyellä aikavälillä ikävää. Mm. Ja sitähän uskottavuutta ei voi puolustaa millään muulla tavalla kuin just sillä tavalla, että näyttää, että tekee, niin kukaan ei usko niin, että sä sanot, että jos sä teet noin, mä annan sulle turpaa, vaikka mä joudun vankilaan, koska se uhkaus ei ole uskottava. Ainoastaan, jos sulla on joku historia, että sä oot aina toiminut sillä tavalla, niin sitten ihmiset uskoo, että sun uhkausta. Niin voi hyvin olla, että siis keskuspankit joutuu siis miettimään tällaista asiaa ja toimimaan ikään kuin jotenkin ikävästi sen takia, että ihmiset uskoisivat, että ne on valmiit toimimaan ikävästi, jolloin niiden ei tarvitse toimia tulevaisuudessa vielä ikävämmin. Ja tämähän on se keskuspankkipolitiikan ikään kuin teoreettinen dilemma. Mutta se, että rupesin antamaan nyt EKP:lle suosituksia, että kuinka monta basis pointtia sitä pitäisi muuttaa sitä korkoa, niin en ryhdy siihen. No se voi ollakin vähän haastavampi tehtävä jopa mulle. Mutta tästä keskuspankkipolitiikasta ja sen uskottavuudesta, niin keskuspankillahan viime kädessä ei muuta olekaan kuin se uskottavuus. Ja se rakentuu niin, just pitkällä aikavälillä. Ja jos se sun niin kuin perusmandaatti on hintavakaus, että sä niin kuin hiippailet siinä inflaatiossa sen 2% tietämillä,
nythän EKP jo vuosi sitten lavensi sitä niin, että se voi olla niin kuin ylhäältä päin kanssa niin kuin vähän ylöspäin, että se ei tarvitse olla vaan sen 2% alapuolella. Totta kai sun pitää pitää sitten tavallaan kiinni, koska jos et sä pidä Suomessa säännöistä kiinni, niin sittenhän sä voit rikko pitää tahansa sääntöjä näin. Ja sitten toinen puoli tässä, mikä ehkä musta tässä keskustelussa on sillä jäänyt vähän pimentoon, ihan tämmöinen konkreettinen asia on se, että euron arvohan on tullut tosi paljon alas nyt tämän vuoden aikana, just sodan jälkeen laskenut kuin 15%, niin mitä halvempi euro on suhteessa nyt esimerkiksi Yhdysvaltain dollariin, niin sitä kalliimpi meillä on sitten kaikki tuontituotteet ja esimerkiksi energia, joka pääsääntöisesti ja mukaan lukien myös muut hyödykkeet hinnoitellaan taaloissa, niin sitten se tavallaan itsessään sekin nostaa inflaatiota. Et siinä mielessä se euron puolustaminen on tietysti, vaikka korot nostaakin kuluttajahintoja myös suoraan indeksin kautta, niin perusteltu. Mutta mennään muihin juttuihin. Sä kirjoitit muutama vuotta sitten Paska Suomi-kirjan. Mitä sä oot mieltä? Onko Suomi mennyt sen jälkeen parempaa vai paskempaa suuntaan? No siis mä mietin enemmän sitä, että mä varmaan oma niin kuin positio on ehkä sitten liukunut. Mutta aika monet noista asioista, mitä mä tuossa kirjassa kirjoitin, niin ne on mennyt mihinkään. Ja tämä Suomen tilannehan on käynyt vaan koko ajan ikään kuin vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Että meillä on edelleen ne kaikki samat ongelmat, mitä tuon kirjan aikana pohdin. Tämä meidän niin kuin taloudellinen yhtälö on edelleen yhtä vaikea, että meillä niin kuin yhä vähemmän ihmisiä tekee duunia ja yhä suurempi ihminen tarvii huolenpitoa. Että tämä kuvio ei mennyt mihinkään. Nyt meillä on tähän päälle vielä tämä, että meidän täytyy naapurin hyökkäyksen takia niin varmaan laittaa aika paljon lisää resursseja maanpuolustukseen tässä lähiaikoina. Meillä niin kuin energian hinta on kasvanut, meillä niin kuin Euroopassa meidän niin kuin taloudellinen ympäristö on ikään kuin muuttunut vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Ja sitten meillä on vielä ne kaikki nämä Paska Suomessa mainitut ongelmat. Että no voitko tiivistää ne nopsaa ne suurimmat ongelmat siellä? No siis jotenkin. Siis kai siinä, jos sitä haluaa hirveän abstraktilla tasolla niin kuin miettiä, niin jotenkin mä ajattelen niin, että meillä on tämä ikään kuin tämä haastava taloudellinen tilanne Suomella. Ja se edellyttäisi sellaista poliittista lähestymistapaa, että jollain olisi joku selkeä aatteellinen kompassi ja sitten sen avulla niin takertuisi tähän taloudelliseen ongelmaan. Ja se vaatisi niin kuin kahta asiaa, tietenkin se, että kun resurssit niukkenee, niin priorisoidaan, mutta tietenkin ennen kaikkea sitä, että tehtäisiin jotain sellaista, että niin kuin meillä syntyisi enemmän sitä hyvää jaettavaksi, kun meillä koko ajan niin kuin se tekijöiden määrä pienenee ja se tarvitsijoiden määrä lisääntyy. Ja tällaista, niin kuin, tämähän oli se mun turhautuminen tässä näin, että niin sen paremmin oikeistossa kuin vasemmistossakaan ei näyttänyt löytyvään sellaista ikään kuin visioa, joka saisi tämän niin kuin yhtälön jotenkin niin kuin menemään umpeen. Siis puhutko sä nyt niin kuin julkisen talouden tasapainosta vai mistä puhut? Ehkä julkinen talous on niin kuin se, tietenkin se ikkuna siihen ongelmaan, mutta se itse ongelmahan niin voidaan nähdä ihan ilman, se on ihan sama millä tavalla meillä on organisoitu meidän yhteiskunta. Että onko se organisoitu enemmän sosialistisesti vai enemmän markkinatalouspuolella. Että tosiasia on se, että meillä on vähemmän ihmisiä tekemässä työtä, tuottamassa sitä kaikkea hyvää ja sitten meillä on väestö vanhenee, meillä on enemmän ihmisiä koko ajan, joista täytyy pitää huolta. Ja sehän on ihan selvää, että ei tämä ole niinku sinänsä niinku julkistalouden ongelma, vaan tämä on meidän kansantalouden ongelma. Ja siihenhän ei ole niinku mitään, siihen on ihan, se on aika selkeä yhtälö, että siihen on, joko me voidaan pitää huonommin huolta niistä, jotka tarvitsee huolta, tai me voidaan tehdä enemmän niinku juttuja. Ja tehdä enemmän juttuja tarkoittaa sitä, että joko jokainen meistä niin tekee enemmän tai siitä samasta tekemisestä tulee enemmän hyvää
tai sitten meille tulee enemmän jengiä niin kuin tekemään näitä asioita. Mm. Ja totta kai kun meillä on hyvinvointivaltio, niin tämä ongelma näkyy siellä niin kuin julkistaloudessa. Mutta tämä on ihan meidän kansantalouden ongelma ja siitä ei pääse pois, vaikka me organisoitaisiin koko juttu jotenkin uudelleen. Mm. Mennään kohta näihin sun ratkaisun avaimiin tässä näin, mutta asiahan on just niin. Eli siis ilman, että meidän kun kansantalous on dynaaminen ja toimiva ja jokaisella ihmisellä on se oma paikkansa, jossa tuntee olonsa mukavaksi ja haluaa siinä jopa ponnistella eteenpäin ja on unelmia, joita tavoitella, niin ilman sitä meillä ei ole myöskään toimivaa julkistaloutta, koska se on aina alisteinen sille, mikä se toimeliaisuus on. Ja todettiin tuossa just Heikin kanssa, että kumpikaan meistä ei aamuisin lähde siihen päivän matsiin sillä asennolla, että hei, että jes, tänään pääsee paikkaamaan kestävyysvajetta. Ja mä väitän, että Suomeen ei tule myöskään kukaan muualla syntynyt ihminen sen perässä, että haluaa tulla paikkaamaan meidän kestävyysvajetta, vaan se, että jos me halutaan tänne lisää jengiä, niin meidän pitää olla semmoinen yhteiskunta, että tänne halutaan tulla tekemään töitä, perustamaan yritys tai perhe tai tavoittelemaan niitä unelmia, joita itse kullakin on. En voi olla enempää samaa mieltä. Meillä on sellainen aivan kummallinen ajatus, että niin kuin meillä on nyt näitä tarpeita, niin voitte se tulla tänne niin kuin hoitamaan ne asiat. Että se on ihan, sehän on jo Adam Smithiltä, en osaa sitä lainata, mutta ajatus on se, että kun sä menet leipurille hakee leipuria, niin sä et vetoa siihen, että mä tarviin leipää, vaan sä vetoat siihen, mitä sulla on annettavaa sille leipurille. Ja tämä on niin kuin meillä niin kuin ihan ilmiselvä. Selvä ongelma, että niin kuin, että meillä haihatellaan koko ajan siitä, että otetaanko me tänne ihmisiä hoitamaan nämä niin kuin meidän asioita. Nämä meidän itse puhastelmat ongelmat, että tulkaa niin. Siivoon. Niin just niin. Se on aivan totta, että meidän täytyy olla niin kuin houkutteleva yhteiskunta kaikenlaisille ihmisille, jotka tulee eri koulutustaustoista, eri etnisistä taustoista. Sellainen paikka, että ne ajattelee, että, on niin kuin, että täällä mulla menee paremmin kuin jossain muualla. Että mäpä menen tänne näin luomaan sen oman elämäni ja tekemään sen oman tulevaisuuteni ja rakentamaan perheen ja niin poispäin. Mm, just niin. Ja yksi keskeinen asia tässä on myös huomata, mikä toistuu niin kuin koko ajan julkisessa keskustelussa, on se, että sitä työtä ei ole täällä vakiomäärä, vaan työ lisää työtä. Et jos tänne tulee joku nyt sitten armollisesti Suomeen tekemään sitä tai antamaan sitä omaa työpanostaan riippumatta, mikä hänen taustansa on, mikä hänen osaamisensa on ja sen hetken työpanoksen arvo, koska ideahan on myös se, että se tietysti sen arvo kehittyy, mitä enemmän tekee ja näin, niin se ei ole pois keneltäkään. Ei tietenkään. Siis se on niin kuin aika yksinkertaisesti on ajatella, että jos me pantaisiin vaikka tuohon niin kuin Turun ja Helsingin väliin toinen Helsinki, niin eihän se siellä ihmiset niin kuin eläisi ja palvelisi toisiaan, olisi vauraita ja noin poispäin, mutta eihän se olisi niin kuin keneltäkään, ei se veisi keneltäkään mitään, se olisi kokonaan uusi. No mä en ole ihan varma, olisiko turkulaiset niin kauhean innossa, se olisi kaksi stadiaa. No okei, okay, no mutta sanotaan, että me voitaisiin vain, että nelinkertaistettaisiin Turku, niin kaikki ymmärtäisi, että se... Mutta siis huomaa, ne 3/4 siis tulisi muualta kuin Turusta. Mulla ei mitään Turkuun vastaan. Mä oon Kouvolasta, mulla ei ole varaa aukku muita kaupunkeja. Niin, mutta se on just näin, että me voidaan tavallaan, että jos tänne muuttaa paljon ihmisiä, niin me voidaan tavallaan monistaan, niin se kysymys on enemmän niin kuin Suomen monistamisesta, eikä siitä, että täällä on joku kiinteä kakku ja jokainen niin kuin jokainen joka saa jotain, niin se on pois joltain muulta. Niin, ja mä väittäisin jopa, että se hyvinvointi lisääntyy en tiedä millä kaavalla, mutta ei ainakaan pelkästään lineaarisesti sen takia, koska mitä tiiviimmin ehkä asutaan ja törmäytetään ajatuksia ja muuta, niin jos mä pystyn tai jos mulla on enemmän vaihtoehtoja, enemmän valintoja elämässäni, no ensinnäkin silloin jo itseisarvo mun mielestä. Totta kai. Niin, jos mä voin valita ton ja ton ja sitten valita yhä enemmän, mihin mä käytän itse omaa aikaani, niin se todennäköisesti lisää mun tuottavuutta enemmän kuin se, mitä tavallaan niin kuin mä ostan kuin toisen työpanosta. Kyllä se on niin kuin tämmöinen, mitä kammottavasti taloustieteet kutsuu kasautumiseduiksi, että kun ihmisiä on pakkautunut paljon niin lähelle toisiaan, niin kaikkien tuottavuus lisääntyy, koska
siihen on monta syytä, mutta yksi on, että kaikki hyvät ajatukset niin kuin leviää nopeasti ja jos jossain on, niin jossain firmassa on niin kuin hyvä ajatus, niin sitten toinen firma palkkaa nyt työntekijät sinne ja se kopioituu ja tieto uusista innovaatioista leviää nopeasti ja näin. Mm. Että suurin osa maailman kaikista uusista keksinnöistä ja uusista tuotteista, se korkean tason juttu, ne ideat ja suunnitelmat, ne tulee semmoisista paikoista, missä on pakkautunut paljon ihmisiä yhteen. Niinpä. Mutta hei, tähän loppuun, niin mitkä sulla on ne keskeiset muut ratkaisuavaimet kuin se, että lisää jengiä tänne, niin mitä meidän pitäisi muuta tehdä? Pari pointsia. No siis mä just mietin tänne tullessa, että onko mulla nyt profeettana niin tämmöinen joku ratkaisu. Mä uskon, että itse asiassa se varmaan voi olla niin kuin monta erilaista ratkaisua riippuen siitä, että mitä aatesuuntaan nyt niin kuin sattuu edustamaan, mutta kyllä mä itse niin kuin, rahaa. Kyllä mä itse niin kuin ajattelen niin, että siis että meillä on ihan niin kuin älyttömästi niin kuin investointeja nyt niin kuin mitä pitää tehdä tällä hetkellä, että meillä on tämä vihreä siirtymä, meillä koulutustaso laskee, meillä on tämmöisiä niin kuin ikään kuin, että jos me halutaan niin kuin tätä tuottavuutta kasvattaa, niin pitää käyttää rahaa. Niin kyllä se tarkoittaa sitten sitä, että meidän on niin kuin priorisoitava. Että kyllä mä niin kuin itse ajattelen, toivoisin sellaista niin kuin poliittista jotenkin niin kuin päätöksentekoa, että niin kuin me pystyttäisiin niin kuin samaan aikaan vakuuttamaan ihmisille, että nämä niin kuin hyvinvointivaltion niin kuin tärkeimmät asiat niin on ehdottoman turvassa. Ja sitten niin kuin sitten ehkä niin kuin karsimaan sieltä reunoilta jotain ja sitten samaan aikaan niin kuin panostamaan näihin meidän tärkeisiin investointeihin ja sitten niin kuin vapauttamaan sitä niin kuin ihmisten yksityistä innovaatiovoimaa ihan niin kuin sitä ihmisten drivea parantaa omaa elämäänsä. Mutta tämä on tietenkin helpommin sanottu kuin tehty. Ja tämä budjettirajoite on niin tiukka, että mä pelkään, että se vaihtoehtoinen juttu on se, että meille käy niin kuin, että hoitajalakko on niin kuin ensimmäinen oire siitä, että me revitään sitä yhä pienenevästä ruumista. Kaikki yrittää saada sen oman juttuseen, me keskitytään siihen. Niin. Että tavallaan ehkä se, mitä mä toivon, on ton vastakohta. No niin, tähän on hyvä päättää. Kiitos, että katsoitte tämän jakson Heikin kanssa. Me itse asiassa jatketaan keskustelua seuraavassa jaksossa, mutta tässä todettiin, että se rahan printtaaminen on tietty rajaan tosi hyvä asia, mutta ei se kyllä ikävä kyllä kaikkea ratkaise. Moikka ja ensi kertaa.